pieni päivitys tältä luolosta taas. Siihen minä tän nyt niin telin noille vavoille. Siinä on seitsemälle vavalle telin ja noihin pitää vaan niin tuonne pikku kolot tehdä. Tuonne jyrsiä vielä niin tuosta. No tuo vapaa ei tarvitse pistää, mutta nämä missä on tämmönen pitempi vähän tuo kaala tuossa kelassa, niin se sitten mukavasti loksahtaa sinne, niin semmoset tehdään, mutta siinä on nyt ne ja tosiaan sitten tuli nämä akkuporakoneet. Kaira on siinä nyt se Tevaltin kone ja näin nikkesti. Ja tota, sitten vielä tähän kaikoluotta meni. Reemarinelta tuli. Reemarine teki mulle. Niillähän ei ole Reemarinella myynnissä näitä pilikkiantureita, mutta mulle ne hommas tämmöset. Pilikkianturin tähän Dragonfly. Sillä sitä päästen käytellään ja testataan tuossa talven mittaan. Ja tosiaan akku mulla tullu sitten tänne alle. Tuonne lokeerille. Tuolta saat ne pois otettua ne jikilaatikolle olevat kolot. Siellä on semmonen kehikko, niin se otetaan pois ja se akku sopii siinä. Ja nytpä siinä lakkaa meillä olla perimmeet niinku melkeinpä valaakin. Nyt ei puutu tosiaan ennen kuin se jäähomma ja näin nikkeesti, niin tota, sitten piästetään vasta pilkkihomma. Mutta niitä ootellessa ja näin nikkeesti. Tei tässä tämän kuntoisen nippoa. Ei muuta kuin hyvää isänpäivän viikon loppua kaikille ja vietellään isänpäivät tuossa ja leppäillään ja taas ensi viikkoa varten. Uutta arkea varten. Mutta ei muuta kuin näin kuin jätetään.